Okei! Tampere 2009 kesämeininki! Sairaan kaunis keli ulkona. Käyn ostamassa Tölvin Olvi Turtolast. Jos haluu nähdä tuttuja monta, niin suuntaan matkani vaan Koskari Ostari. Vanhuksia jangstereita, mäkin kulman gangstereita, vaanimassa tilaisuutta kois mustia panttereita. Tää on mun juttuni, mun oma bravuuri. Nyt mukaan kaikki amuri kamuni. Äänittäjä, räppäri, laulaja, miksaaja. Tähtään korkealle voisin kiivetä pispalaa. Alhaalla on parveke. Mä mietin kato sitä, että vois kuvata tiekkä, että jos täältä hyppäis mukaan alas. Hyppäis kiva on parveke. Oikeesti me tehdään semmonen. Sitä mietin kato. Vake hyppää. Okei. Sitten mä pelkään sitä, jos parveke romahtaa nyt. Tai sitten hyppää ohi. Hei. Sitten saadaan vaan parempaa materiaalia ja videoa. Tuodaan ensi kertaa siis kaikki muut. Mitä kohtaa mun pitäis ponnistaa, että mä hyppään yli? Mutta tällä kertaa artisti ei maksa muuta kuin hengellä. Niin mitä? Niin kuin Tupac Shakur on sanaa. Mutta ei omasta tahdostaan. Nimenomaan. Niin. Toiselle puolelle, mitä toiselle puolelle? Mitä nää? Mä oon MC Mane. Se on ihan sala, älä tuu mulle. Littaa vielä kiva taikka saa. Homma meillä. Rape, siinä on sulle suklaakeksiä. Sasu! Kuvauspäivä numero 3. Tästä se lähtee taas. Jälleen kerran. Mä muutun kohta vihreäksi ja suosittu. Tänään on paras kuvauskeli aiemmin päivin verran. Kyllä. Kiipasin 7. kerroksen portaalle. Ja muut tuli hissille. Kyllä vittu toi hissi. Joo. Hengästyt. Joo, se oli kanssa hissi. Mä hengästyn, mä edun kävelee yhden kerroksen. Yhden rappu. Sä oot hieno mies. Mä oon. Mua hienompaa miestä ei ole. No, mä ymmärrän miksi Rape haluaa kuvata varmaan sen runkkaa, kun katselee mun kuvia. No niin, ja nyt se... Mitkä sovat urheilijan omat tuntemukset? Kaljaa lisää. Kaljaa. Mitäs Mauno? Kaljaa. No niin, Mauno, saaks ne nimmat? Joo. Jeje, Mauno. Mikäs fiilis? No jaa, ei vasta. Jes, jes. Mahtavaa. Mikä sun nimi on? Kuka on siellä? Ässällä. Rape! Ihana mies! Hän on Kirka Räpitsi. Todellakin mä oon Kirka siis. Voi. Ai toikin jätkä haltu. Varmaan. Joo, näin.
Sä oot kyllä erehtynyt nyt, että tää ei oo Corey Tyler, kun sä Slipknottia fanita, että tää on ihan maunomainen. Tää on kuvaaja. Tää on kaiken toteuttaja Joones. Asennetta. Haastattele vähän sitä. Oli mitkä fiilikset tälle. Okei, ei kommentteja kuule. Ei kommentteja. Kamera. Nyt sä pakkaat. Tuu sille. Häh? Tuu sille. Vittu se kamera. Tää vittu.